Copyright penguinaudiobook.com. Kiitos ajasta. Halusin puhua siitä, mitä eilisessä kokouksessa tapahtui. Arvostan, että nostat sen suoraan esiin. Jälkeenpäin tunsin jännityksen. Kun keskeytit päivitykseni, tunsin, että työni irtisanottiin tiimin edessä. Se ei ollut tarkoitukseni ollenkaan, ja olen pahoillani, että näin kävi. Haluaisin ymmärtää, mikä sai reaktion tällä hetkellä. Rehellisesti sanottuna olin huolissani, että aikamme loppuisi ennen kuin pääsimme asiakasriskeihin. Minä näen. Olisimme voineet ilmoittaa tämän prioriteetin kokouksen alussa. Se on reilua. Minun olisi pitänyt nostaa aikahuoli sen sijaan, että olisin hypännyt mukaan. Jatkossa voimmeko hyväksyä signaalin, jos jommankumman meistä on ohjattava keskustelu uudelleen? Kyllä, se auttaisi minua paljon. Yksinkertainen huomautus chatissa toimisi. Haluaisin myös jakaa päivitykseni kanssasi kirjallisesti ennen suurempia kokouksia. Se kuulostaa hienolta. Sen avulla voisin kysyä kysymyksiä ensin yksityisesti. Arvostan panostasi. Haluan vain muotoilla sen kysymykseksi, en korjaukseksi. Ymmärretty. Aion olla tarkkaavaisempi siitä, kuinka ilmaisin Puspakin ryhmäasetuksissa. Kiitos. Minusta tuntuu paremmalta, kun käyn tämän keskustelun suoraan. Minä myös. Katsotaanpa ensi viikolla uudelleen, miten uusi lähestymistapa toimii. Kiitos ajasta. Halusin puhua siitä, mitä eilisessä kokouksessa tapahtui. Arvostan, että nostat sen suoraan esiin. Jälkeenpäin tunsin jännityksen. Kun keskeytit päivitykseni, tunsin, että työni irtisanottiin tiimin edessä. Se ei ollut tarkoitukseni ollenkaan, ja olen pahoillani, että näin kävi. Haluaisin ymmärtää, mikä sai reaktion tällä hetkellä. Rehellisesti sanottuna olin huolissani, että aikamme loppuisi ennen kuin pääsimme asiakasriskeihin. Minä näen. Olisimme voineet ilmoittaa tämän prioriteetin kokouksen alussa. Se on reilua. Minun olisi pitänyt nostaa aikahuoli sen sijaan, että olisin hypännyt mukaan. Jatkossa voimmeko hyväksyä signaalin, jos jommankumman meistä on ohjattava keskustelu uudelleen? Kyllä, se auttaisi minua paljon. Yksinkertainen huomautus chatissa toimisi. Haluaisin myös jakaa päivitykseni kanssasi kirjallisesti ennen suurempia kokouksia. Se kuulostaa hienolta. Sen avulla voisin kysyä kysymyksiä ensin yksityisesti. Arvostan panostasi. Haluan vain muotoilla sen kysymykseksi, en korjaukseksi. Ymmärretty. Aion olla tarkkaavaisempi siitä, kuinka ilmaisin Puspakin ryhmäasetuksissa. Kiitos. Minusta tuntuu paremmalta,
kun käyn tämän keskustelun suoraan. Minä myös. Katsotaanpa ensi viikolla uudelleen, miten uusi lähestymistapa toimii. Kiitos itsearvioinnin lähettämisestä etukäteen. Se oli hyvin harkittua. Tietenkin. Yritin olla rehellinen sekä vahvuuksistani että alueista, joita haluan kehittää. Aloitetaan siitä, mikä meni hyvin. Toimitit siirtoprojektin 2 viikkoa etuajassa. Kiitos. Mielestäni selkeämpi tehtävänomistus tiimissä teki todellisen eron. Olen samaa mieltä ja viikoittaiset tilatietosi olivat erittäin hyödyllisiä johtoryhmälle. Huomasin, että niitä jaettiin laajemmin, mikä itse asiassa motivoi minua pitämään ne tiukasti. Kehityspuolella mainitsit, että haluat kasvaa julkisessa puhumisessa. Kyllä. Viihdyn pienissä kokouksissa, mutta suuremmat yleisöt saavat minut silti hermostumaan. Haluaisin ehdottaa, että johtaisit yhtä all-hand-segmenttiä seuraavalla vuosineljänneksellä tukeni. Se kuulostaa hyvällä tavalla haastavalta. Arvostaisin nopeaa harjoittelua ennen päivää. Täysin. Ilmoittaudun myös kevään esittelytyöpajaan. Kiitos. Onko teillänne jotain huolenaiheita, joihin en ole puuttunut? Yksi tarkkailtava alue on delegointi. Huomasin, että teet paljon myöhäisillan töitä. Ihan asiallinen huomio. Pyrin luovuttamaan lisää uusille insinööreille. Hienoa. Kaiken kaikkiaan tämä on ollut vahva vuosi, ja se näkyy arviossasi. Kiitos. Odotan innolla keskustelua ensi vuoden tavoitteista. Kiitos itsearvioinnin lähettämisestä etukäteen. Se oli hyvin harkittua. Tietenkin. Yritin olla rehellinen sekä vahvuuksistani että alueista, joita haluan kehittää. Aloitetaan siitä, mikä meni hyvin. Toimitit siirtoprojektin 2 viikkoa etuajassa. Kiitos. Mielestäni selkeämpi tehtävänomistus tiimissä teki todellisen eron. Olen samaa mieltä ja viikoittaiset tilatietosi olivat erittäin hyödyllisiä johtoryhmälle. Huomasin, että niitä jaettiin laajemmin, mikä itse asiassa motivoi minua pitämään ne tiukasti. Kehityspuolella mainitsit, että haluat kasvaa julkisessa puhumisessa. Kyllä. Viihdyn pienissä kokouksissa, mutta suuremmat yleisöt saavat minut silti hermostumaan. Haluaisin ehdottaa, että johtaisit yhtä all-hand-segmenttiä seuraavalla vuosineljänneksellä tukeni. Se kuulostaa hyvällä tavalla haastavalta. Arvostaisin nopeaa harjoittelua ennen päivää. Täysin. Ilmoittaudun myös kevään esittelytyöpajaan. Kiitos. Onko teillänne jotain huolenaiheita, joihin en ole puuttunut? Yksi tarkkailtava alue on delegointi. Huomasin, että teet paljon myöhäisillan töitä.
Ihan asiallinen huomio. Pyrin luovuttamaan lisää uusille insinööreille. Hienoa. Kaiken kaikkiaan tämä on ollut vahva vuosi, ja se näkyy arviossasi. Kiitos. Odotan innolla keskustelua ensi vuoden tavoitteista.